Tämä tarina kertoo Pekka-nimisestä oppilaasta, joka näkee hienon, mutta jännän unen. No niin, meillä oli eilisellä tunnilla murtolukujen yhteenlaskua, joten tänään meillä on murtolukujen vähennyslasku. Sama sääntö kuin murtolukujen yhteenlaskussa on vähennyslaskussa tärkeää, että murtoluvun nimittäjä on molemmissa murtoluvuissa sama. Eli jos meillä on murtolukuna 1/2 supistamisissa ja laventamisissa. Kuten me kaikki muistamme, on, että osoittaja ja nimittäjä pitää ottaa huomioon siten, että murtoluvun nimittäjä on molemmissa luvuissa sama. Meidän täytyy joko supistaa tai laventaa murtoluvut saman nimisiksi. Ja kun me vähennämme, niin murtoluvun nimittäjien täytyy olla sama. Pekka nukahti. Missä minä olen? Olenko minä aurinkotuolilla, eli taas viime kesän lomalla? Olen siis Brasiliassa. Jee! Pekka oli päässyt lomalle. Kaikki sujui hyvin, kunnes... Ääk! Tsunami! Wää! Ääk! Apua! Waa! Eli Pekka oli joutunut tsunamiin. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Se selviää pian. Mitä? Missä minä olen? Olet kalojen valtakunnassa. Kuka sinä olet? Olen kalaukko. Mitä haluat minusta? Kaikki aikanaan. Pekka on veden alla rikkinäisessä hyllyssä, jossa on pieni ilma-aukko. Pekalla on todella hyvä tuuri, kun oli selvinnyt tsunamista. Mennään tuonne lasipalatsiin. Minulla on happikypärä ja vihreä puku. Ne ovat hienot, mutta mihin tarvitsen niitä? Näet pian. Pekka ollaan viemässä jonnekin. Häntä ärsyttää, koska hän ei tiedä minne. Kuka tuo on? Hän on vanhin asukas. Oletko sinä maan vatunen? Olen ihminen. Sama asia, mutta asiaan. Minulla on sinulle tehtävä. Joudut etsimään Atlantiksen aarteen. Mikä se on? Se on kauan sitten kadonnut aarre, josta hän vei vähän tietoa. Sen voin sanoa, että reissu on vaarallinen. Kalaukko antaa sinulle ainoat johtolangat, tekstin ja vanhan kellon, joka ei toimi. Pekka on lähtenyt matkaan mukanaan vain kello ja teksti, jossa lukee, kun kuu on korkeimmillaan, se aarteen sijainen paljastaa. Olen yksin Atlantiksella etsimässä aarretta, jonka sijainnista ei ole melkein yhtään tietoa. Mutta hetkinen, jos väännän viisarit kello 12, niin se aukesi ja sisällä on kartta, jossa on rasti. Se on aarrekartta. Löysin sen. Jee! Pekka on löytänyt aarrekartan, mutta koska hän on niin haltioissaan, hän ei tajua irrottaa sitä kellosta. Jos Pekka olisi tajunnut, hän olisi huomannut kartan takana olevan varoituksen. Ken koittaa saavuttaa aarteen, vastaan joutuu petojen. Lallai, kun tää poika Atlantiksen aarteen vei. Tuon varmaan kartan eka paikka. Pekka on saapunut hautojen hyllylle. Siellä ei ole kuulemma kauhean kivaa, koska siellä tarujen mukaan on tapahtunut tuhansia kuolemia. Tuolla näkyy aarre ja ääk!
Pekkaa jahtaa iso mustekkala, jolla on nälkä. Nyt Pekka sai idean. Mustekkala näki minut, nyt karkuun, tuonne kiven taakse. Hän ei huomannut. Nyt ymmärrän, miksi tämä puku on vihreä. Mutta nyt aarteen luo. Se on oikeasti toinen kartta. Pekka on löytänyt toisen aarrekartan, joka toivottavasti vie aarteen luo. Nyt Pekka on uimassa kohti isoa vedenalaista tulivuorta. Mitä mahtaa seuraavaksi tapahtua, kun Pekka on löytänyt tien määränpäähänsä? Tuo on mitä oletettavammin vedenalainen tulivuori. Pekka on saapunut tulivuorelle. Siellä häntä odottaa yllätys. Tuolla on ainakin 100 aarrearkkua ja kaikki on täynnä kultaa. Löysin sen. Nyt pitää viedä se Kalaukalle ennen kuin tuo purkautuu. Pekka on löytänyt aarreen, mutta vasta kun hän on saanut 5 arkkua pois tulivuoresta, niin se alkaa purkautumaan. Pekan onneksi hän selvisi. Miten selvisin tuolta? Vieläpä ehjin nahoin. Ja tuolta tulee kalaukko. Löysin sen. Kalaukko, katso. Ja Pekka herää, kun opettaja kertoo läksyn. Ja kotitehtäväksi tulee teille sivu 98 ja sieltä tehtävä 4b ja tehtävä 5. Ja tähän päättyy tarina Pekan hienosta ja jännittävästä unesta.